Aamu alkoi aurinkoisena. Me pakattiin leiri kasaan Östersundin leirintalueella ja lähdettiin eteenpäin. Me oli tarkoituksena päästä Åreen, eli ajettavaa oli itse asiassa tosi vähän, vain noin 100 kilometriä. Tavoitteena oli viettää enemmän aikaa Åren seudulla. Matka olikin mukava taittaa auringonpaisteessa. Kaikki sujui hyvin, kunnes yhtäkkiä kävi samalla lailla kuin Fjällrävenin tehtaan myymälän kanssa viime jaksossa. Eli me huomattiin tien laidassa Trangian tehtaan myymälä. Se tuli niin nopeasti se tilanne vastaan, että eihän mä siihen ehtinyt reagoimaan. Ajettiin siitä ohi, huomattiin pieni mökkitie, tehtiin siinä U-käännös ja sitten takaisin Trangialle. Myymälästä löytyy kyllä kaikki Trangian osat ihan pienintäkin nippelien myöden. Kahden litran kattila kannella ja sitten tommonen kahva. Trangian myymälässä tää oli mitä tää oli, 20? Me käytetään Trangiaa retkeillessä luonnossa, mutta usein myös autossa. Kattilat ja pannut on sopivan pieniä, joten ne mahtuu retkiauton pienelle liedelle hyvin. Lisäksi ne pakkautuu pieneen tilaan sisäkkäin, joten myös näihin pieniin kaappeihin, mitä meillä autossa on, niin nämä mahtuu tosi hyvin. Ja lisäksi näissä on semmoinen etu, että nämä on kaikki tosi kevyitä tuotteita, niin ne jäähtyy ruoan laiton jälkeen tosi nopeasti. Joten jos on ajopäivä, niin on helppo pysähtyä tien sivuun, laittaa ruokaa ja ruoan jälkeen kattilat ja pannut on jäähtynyt tosi nopeasti, joten ne on helppo pakata pois. Ja näin keittiö pysyy aina siistinä. Hetken ajon jälkeen me saavuttiin Åreen ja surffailtiin kylän läpi katselle paikkoja ja pysäköintimahdollisuuksia. Suomalainen Aimo-parkki oli tänne saanut myytyä näköjään maksusysteeminsä, sillä se oli käytössä joka puolella kylää. Latasin sovelluksen puhelimeen ja sillä maksaminen onnistui pienen säädön jälkeen kuitenkin vasta. Alkuun maksaminen ei toiminut ollenkaan, mutta sitten kun me huomasin mennä profiiliin ja vaihtaa sieltä maaksi Ruotsin, niin sit maksut meni läpi ja pysäköinnit pystyi maksamaan. Me pidettiin Åressa pieni lounastauko ja lähdettiin sitten ajamaan kohti Tänforsenin vesiputousta. Sinne oli kylästä noin 15 kilometriä matkaa. Tänforsen on Ruotsin korkein vesiputous, joten se piti ehdottomasti nähdä. Nettisivujen mukaan pudotusta on yhteensä 38 metriä ja leveyttä 60 metriä. Tie kiipesi melko korkealle ennen kuin olimme perillä. Saavuimme parkkipaikalle, missä pysäköinti maksoi 3 euroa. Ei paha hinta. Ravintolan vieressä oli itse asiassa muutamalla autolle matkaparkki. Palveluna oli tarjolla sähkö, suihku ja vessa. Vesisäiliötä tai kempsaa ei mun mielestä päässyt missään tyhjentämään. Parkkipaikalta oli vain noin 200 metrin matka vesiputoukselle. Alajuoksulle vievä reitti oli jyrkkä. Vettä virtaa Tänforsenissa hieman enemmän kuin juoda ehtii, eli noin 790 kuutiometriä sekunnissa kevättulvien aikaan. En tiedä, mitä tämä lukema olisi nyt näin keskellä kesää, mutta todella paljon sitä vettä riittää näin kuivaa kesäaikaakin. Turisteja varten vesiputouksen läheisyyteen rakennettiin mökki 1906, eli kauan ennen kuin Åressa näkyi ensimmäisiä hiihtoturisteja. Åren seudun turismi on siis alkanut täältä veden ääreltä.
Putouksella on muuten tehty myös kaikenlaisia sirkustemppuja. Vuonna 1953 pari huimapäätä ylitti sen polkupyörällä. Me mietittiin hetki, että jäädäänkö tänne matkaparkkiin, mutta hetken ihmettelyn jälkeen me lähdettiin ajamaan kohti Norjaa. Yritettiin raja ja jäätiin puskaparkkiin Meråkerin kylän tuntumaan. Rauhallinen paikka luonnonhelmassa takasi oikein makeat yöunet.